Ja nyt Ruotsin doping-skandaaliin. Kiellettyjen aineiden salakuljetusvyyhti on tänään ensimmäistä kertaa ollut oikeuden käsittelyssä. Jo nyt on selvinnyt, että myynti on ulottunut suureen joukkoon ruotsalaisia edustusurheilijoita. Ostajien joukossa on muun muassa 5 Soulin olympiakisoissa olevaa urheilijaa. Ruotsia järisyttää nyt todellinen doping-skandaali. Göteborgin käräjäoikeudessa alkoi tänään doping-aineiden salakuljetusten käsittely. Jutun yhteydessä syytetään 2 salakuljettajaa. He ovat toimittaneet maahan satoja kiloja anabolisia steroideja. Jutun yhteydessä on kuulusteltu yli 30 henkilöä ja kuulustelujen tuloksena on syntynyt tieto, että ainakin 5 Soulin kisoissa tällä hetkellä olevaa ruotsalaisurheilijaa käyttää doping-aineita. Heidän lisäkseen tiedetään ainakin 2 Ruotsi-Suomi-maaotteluun osallistuneen urheilijan käyttäneen aineita. Göteborgin käräjäoikeuden syyttäjä Jim Björk ei ole suostunut antamaan julkisuuteen epäiltyjen urheilijoiden nimiä, mutta esimerkiksi korkeushyppäjä Patrick Sjöberg on Soulissa ilmoittanut olevansa epäiltyjen listalla. Samalla Sjöberg on jyrkästi kieltänyt käyttävänsä doping-aineita. Dopingin käytöstä väitellyt suomalaistutkija suosittaa testauksen tehostamista myös meillä. Ruotsissa paljastuneesta dopingvyyhdestä saatiin hänen mukaansa esimakua jo muutama vuosi sitten.